takia, että se on vähän pienempi, mutta... Mättö Eden burgeri. Mättö burgeri. 8,5 €. No tietysti jostain laatugrilliltä Suomesta ehkä. No etsi alle 10 saa. Et saa kyllä. Tuo on joku hinnasta puolet pois. Ei se sitten kun entä kohde. Nyt te ootte jo syönyt, niin nyt katsotte kun myös. Mie painun kohta järveen jo. En kestä kahtoa tätä teidän syömistä. Nom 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 nom. No ei.